Puhelimessa on tällä hetkellä tietoturva-asiantuntija Petteri Järvinen. Moro. Moro, moro. Soitan sulle sen takia, kun Sanna Marinin ympärillä pyörii kohu, jolta luultavasti kukaan Suomessa, enkä tiedä edes maailmassa, on välttynyt. Ja tämähän on nyt pyörinyt tämä kohu aika paljon hänen tämän twerkkausvideonsa ja sitten humaltumisensa ja muun ympärillä. Ja on puhuttu siitä, että onko tuo sopivaa käytöstä pääministerille ja niin poispäin. Mutta tässä on tämä toinen puoli, eli tämä tietoturvapuoli, joka on pikkusen jäänyt ehkä sivualalle. Siinä on puhuttu kyllä näistä turvamiesten läsnäoloista ja muista sellaisista, mutta tämä tietoturvapuoli itsessään, nyt tämä digitaalinen tietoturvapuoli. Niin sä oot kiinnittänyt siihen huomenta, mikä ongelma siinä sun mielestä on? Joo, tällaisista käyttäytymisasioistahan jokaisella varmaan on oma mielipiteensä, koska kaikilla on omaa kokemusta ja tuntumaa siihen, mutta tämä tietoturvapuoli ja varsinkin digimaailma, jossa me eletään, niin se jää ihmiselle helposti vieraaksi. Faktahan on se, että ulkomaiset tiedustelupalvelut pyrkii hankkimaan eri maiden päätöksentekijöistä, korkeista poliitikoista tietoa, josta voi olla heille hyötyä tulevaisuudessa. Ja silloin kaikki sellainen aineisto, joka on jollain tavalla arkaluonteista tai voi väärissä käsissä mahdollistaa esimerkiksi henkilön manipuloinnin tai kiristämisen, niin on arvokasta ja sitähän saadaan parhaiten nykyään puhelimista, tunkeutumalla puhelimiin. Tästä on useita esimerkkejä kansainvälisesti. On tällaisia vakoiluohjelmia, joista Pegasus, israelilaisen firman tuote, on varmaan tunnetuin. Sillä on vakoiltu kymmeniä, ellei satoja eri valtioiden päämiehiä tässä viime vuosina. Mutta tietenkin suurilla valtioilla, kuten nyt vaikka Venäjällä, niin varmasti on ihan omat itse kehitetyt ohjelmat samaan tarkoitukseen. Ja se suuri vaara on siinä, että vaikka pääministerin oma puhelin on ihan varmasti turvallinen, niin se piiri, jossa hän liikkuu, ja varsinkin tällaiset pintajulkkikset ja sometähdet, eivät osaa kiinnittää huomiota tietoturvaan samalla tavalla. Ja heidän puhelinten kautta, jos ollaan samassa tilassa, niin voidaan esimerkiksi salakuunnella tai esimerkiksi kaapata videoita tai kaapata valokuvia, sellaisiakin, joita ei ole tarkoitus ikinä julkistaa, niin ne saattaa sieltä puhelimesta suoraan päätyä väärin käsiin, eikä tästä välttämättä sitten koskaan edes uutisoida. Tapahtumaa ei huomata, eikä siitä tietenkään tiedustelupalvelut kerro, vaan käyttävät tietoa kaikessa hiljaisuudessa. Ahaa. Nyt tuli pitkä monologi, sori. Ei se mitään haittaa. Eli onko siis näin, että sanotaan nyt, että siellä on istuttu jostakin iltaa, siellä on oltu siinä tilassa ja puhelimet ihmisillä siellä pöydillä ja missä nyt ikinä onkaan, niin sillä hetkellä joku voi salakuunnella siellä tilassa tapahtuvaa puhetta, jos niissä puhelimissa on näitä sun mainitsemia ohjelmia vai? Joo, eikä ainoastaan pelkästään salakuunnella, vaan kaivaa sieltä kaikki sisällöt, jos on ollut vaikka viestintää, tekstiviestejä, sähköposteja, ja jopa kytkeä kameran päälle ja seurata ihan live-videokuvaa tästä tilasta. No tietysti, jos on kyse yksityisistä illanvietoista ja bileistä, niin ehkä niiden salakuuntelu ei ole kovin suuri riski sellaista hulinaa ja örinää kuunnella, mutta ainakin jos nämä osallistujat itse ottavat kuvia tai videoita sieltä, vaikka niitä ei koskaan aiottaisi julkaista, niin se kuvan ottaminen itsessään on jo riski, jos siinä on jotain kyseenalaista tai semmoista, jota voidaan käyttää väärin. Ja kun tietää, minkälainen mahti esimerkiksi Venäjällä on kaikenlaisen disinformaation ja trollauksen saralla, niin kyllähän kaikki tällainen aineisto, on se sitten salaista tai julkista, niin se on ihan materiaalia heille, raaka materiaalia, jota voidaan pahimmillaan joskus hyödyntää. Niin, tähän liittyen pitää kyllä sanoa, että se ei ole ainoastaan Venäjä, joka sitä disinformaatiota viljelee, että tässä tuli hyvin esiin tämän Sanna Marin kohun yhteydessä, kun hänen, en tiedä oliko hänen taustajoukoissaan, mutta vähintäänkin hänen tukijoissaan kauhistuttiin sitä, mitä nyt vuotaa julkisuuteen, ja siellä kehiteltiin tällainen salaliittoteoria siitä, että mitään jauhojengiä ei todellisuudessa lauleta, vaan tässä on kysymyksessä jonkun ylilautalaisen käyttäjän niin kuin liikkeelle panema hashtag ja huhu joltain kolmen seuraajan Twitter-tililtä, ja he olisivat manipuloineet koko julkisen keskustelun koskemaan tämmöistä sanaa kuin jauhojengi. Vaikka mun ymmärtääkseni kyllä sitä analysoitiin spektrometrillä ja ties millä, ja sieltä se jauhojengi kuului. Vaikka kyllä sä taisit sanoa, että se ei sitä todista.
Menikö se näin? En ole niin sanonut. Siis ihmettelin sitä uutista, koska siinä kerrottiin, miten tätä näytetaajuutta oli nelinkertaistettu ja monosta tehty stereo, koska se ei siihen analyysiin itse asiassa mitään vaikuta. Mutta varmasti tällaista niin kuin epäluuloa herättävät eri tahot. Tässä on monella taholla kaikenlaisia intressejä. Ja se täytyy sanoa, että totta kai siis kaikki tiedustelupalvelut, myös lännen tiedustelupalvelut, keräävät johtajista materiaalia, jota voidaan käyttää. Venäjä nyt on meille tällä hetkellä se kaikkein kriittisin, koska keväällä peloteltiin, varoteltiin, itsekin tein sitä, varoteltiin kansalaisia, että kun NATOon haetaan, niin Venäjältä tulee jotain kostotoimia ja häirintää, niin tämä, meidän pitäisi olla erityisen varovaisia nyt kunnes ainakin siihen asti, kunnes tämä NATO-jäsenyys on kirkossa kuulutettu ja hyväksytty, koska Venäjältä voi vielä tulla vaikka minkälaista vaikuttamista, vaikka tähän asti ollaan selvitty aika vähällä. Niin kyllä se vähän holtittomalta toi Sanna Marinin käyttäytyminen vaikuttaa. Tietysti voi sanoa, että no hän oli vapaa-ajallaan, miksei hän saisi käyttäytyä holtittomasti. Mutta liittyykö tähän vielä jotenkin se virkapuhelinkin, että kun eikö hän ole niitä useampia puhelimia, että hän on virkapuhelin ja sitten eduskunnan puhelin, kaksi eri puhelinta, näinkö se menee? Niin, no hänellä on ilmeisesti kaksi puhelinta ja onko toinen sitten tämmöinen turvapuhelin, joka on, näistähän ei kauheasti kerrota julkisuuteen, mikä on ihan oikein. Niin. Mutta jos suurvallat eivät yrittäisi päästä puhelimiin ja kerätä niistä tietoa, he eivät olisi tehtäviensä tasolla. Niin. Jos valtioneuvoston turvajohto ei varoita tästä johtavia poliitikkoja, he eivät ole tehtäviensä tasolla. Ja jos pääministeri ei näitä ohjeita noudata ja kuuntele myös silloin, kun hän on vapaa-ajalla, niin hän ei ole tehtäviensä tasolla. Mm. Eli joku tässä ketjussa nyt on varmaan pettänyt. Joo, kyllä. Onko meillä siis, nyt kun mietin vielä näitä turvallisuuskysymyksiä tässä, että kun Sanna Marin esimerkiksi tässä tiedotustilaisuudessa sanoi, että hän tietää kyllä etukäteen näistä turvallisuusuhista, mitä saattaa tulla, että esimerkiksi jos Venäjä tuo tankkeja tuohon rajalle ja muuta, niin se ei tapahdu mitenkään silmänräpäyksessä, vaan siitä on Suomen tiedustelulla kyllä varmasti hyvissä ajoin tieto. Mutta onhan niitä vaikka mitä muitakin yllättäviä, siis Estonia upposi keskellä yötä muistaakseni, eikö se näin mennyt? Aamu yöllä heräsin, niin se oli jo uutisissa. No täytyy kyllä sanoa, että ei siinä pääministeri varmaan keskellä yötä herätettynä pysty mitään järkevää tekemään, eikä Suomen hyvinvointi hänen vaarassaan ole. Mutta kyllähän me ollaan uutisista kuultu, miten esimerkiksi Yhdysvaltojen presidentti herätetään aina keskellä yötä, kun Euroopassa tapahtuu jotain. Ja viimeistään aamulla pitää sitten olla kyllä skarppina ja pitää olla kannat valmiina ja valmis kommentoimaan, jos yöllä on tapahtunut, jos vaikka tulee onnettomuus, niin valmis esittämään surunvalittelut, tai jos tulee joku vaikka venäläinen kone tekee pakkolaskun Suomeen tai joku ohjus harhautuu, niin kuin kävi 85 Venäjän puolelta, niin onhan paljon tällaisia tilanteita, joihin sitten aamulla viimeistään pitää olla valmis kommentoimaan, ja ne eivät tietenkään tule kellokaulassa, eikä niistä saada ennakkovaroitusta. Sanna Marin on hereillä 5:00, hän on valmiina jo silloin. Hän on hyvissä ajoin valmiina. Samoilla silmillä vielä. Kyllä. Vielä 36-vuotiaana jaksaa tässä iässä. Joo, hän on muuten niin supertyyppi, ei tule edes krapulaa, että alkaa vaikuttaa tuolta Kim Jong-ungilta. Supernainen. Kyllä. Joo, ehkä siinä siis just toi, mutta ehkä se on enemmän, pääministerin työhän varmaan on enemmän tuommoista imago puuhaa kyllä, että ollaan aina läsnä ja mukamas hereillä, vaikka hän ei nyt ole mitenkään käytännössä kauhean suuri vaikuttava tekijä siellä, että siellä on muut ihmiset, jotka hoitaa asioita, mutta että kuitenkin syntyy se tunne, että hän on aina läsnä. Niin tämä tunne on tässä varmaan nyt rikkoontunut, että et sä itse asiassa olekaan. Joo, hän antaa Suomen kasvot asioille sekä Suomen sisällä että kansainvälisesti. Kyllä. Ja joku muu sitten ehkä tekee niitä taustaselvityksiä ja jopa kirjoittaa valmiiksi jotain lausuntoja ja on se asiantuntija, mutta hän antaa kasvot ja hänen täytyy olla kommentoimassa, jotta suomalaiset tuntee olonsa turvalliseksi ja jotta ulkomaille välittyy sitten selkeä viesti ja kanta ja yhdet puheet, miten tähän asiaan esimerkiksi, johonkin ajankohtaiseen kriittiseen asiaan esimerkiksi suhtaudutaan.
Joo, siinä on vähän, mä en tiedä, onko hänelle tullut tämähän tämä pääministeritauti, josta puhutaan, että jokainen pääministeri siihen on sairastunut tavalla tai toisella, ja Sanna Marinin kohdalla se näyttäytyvän tämmöisenä melkoisena ylimielisyytenä semmoisena suhtautumisena asioihin, että hän voi tehdä mitä tahansa. Mä nimittäin kiinnitin huomiota siinä tiedotustilaisuudessa viimeisimmässä niistä, niin taisi olla Seiskan toimittaja, joka kysyi häneltä. Tämä Seiskan toimittaja kertoi ensin Sanna Marinille, että hän on saanut Seiskan toimitukseen paljon huolestuneita yhteydenottoja siitä, että kansalaiset on kertonut, että pääministeri on niin huonossa kunnossa, että mitä pitää tehdä. Ja sitten Sanna Marin vastasi siihen, mä en muista mitä se on, mutta yhdessä kohdassa se sanoi näin, että minä nyt en yksittäisten kansalaisten, että he saattavat sanoa mitä tahansa ja voi ottaa kantaa siihen. Tämä mun mielestä niin kuin ne, tavallaan kielii siitä asenteesta, että hän olisi voinut myös sanoa, että ymmärrän kyllä näiden yksittäisten kansalaisten huolen, mutta vakuutan, että kaikki on kunnossa, niin sen sijaan, että häntä ei yksittäisten kansalaisten kommentit paljon kiinnosta. No kyllähän häneltä lipsahti siinä muutama muukin sammakko suusta, mutta se on aika ymmärrettävää. Hän on ollut todella niin kuin hiostuksen kohteena julkisuuden hampaissa ja varmaan tiukka ja hankala tilanne tulla tämmöisen medialauman eteen tällaisessa tilanteessa. Varmasti tulee sammakoita kaikilta, mutta ehkä sekin vaikuttaa, että eihän Sanna Marinilla ole aikaisempaa ministeripestikokemusta, niin kuin monilla pääministerillä aikaisemmin on ollut. Että vaikka hän oli eduskunnassa kuitenkin, niin hän ei ollut sillä tavalla näkyvä kansanedustaja ennen kuin yhtäkkiä sitten hän löytää itsensä pääministerin roolista. Niin varmaan siinä on vähän vaikea suhtautua tähän omaan valta-asemaan, omaan julkisuuteen, omaa vastuullisuuteen, ja ehkä siinä on tiettyä tämmöistä vallasta huumaantumista ja siitä, että nyt kaikki haluaa olla mun kavereita ja haluavat kutsua mut juhliin ja haluavat ottaa kuvia minusta itsensä kanssa, ja se kuulostaisi hyvin inhimilliseltä. Minä olen kuitenkin insinööri enkä psykologi, joten parempi, että mä en tästä spekuloisi sen enempää. Tämä tietoturva-aspekti on jo ihan riittävän huolestuttava, joka mun mielestä oikeuttaa kyllä pohtimaan, mitä niissä juhlissa oikein tapahtuu ja miten sitä voidaan jatkossa estää, että niitä ei tapahdu. Ja pahintahan on se, että eihän me tiedetä, onko tällaisia ollut aikaisemminkin ja minkä, ei ne kaikki ole välttämättä vuotanut julkisuuteen. Minkälaista materiaalia niistä aikaisemmista on niin. Tai minkälaista materiaalia niihin voidaan pahantahtoisissa käsissä lisätä, jota on sitten vaikea kiistää, kun tämä uskottavuus on aikaisemmin ollut koetuksella ja kun näitä videoita todistettavasti on aikaisemminkin ollut. Mutta mitä sanot tähän, kun Sanna Marinhan sanoi myös, niin myös tässä tiedotustilaisuudessa häneltä tätä kysyttiin, että onko sinun harkintakykysi pettänyt tässä, niin hän itse asiassa moneen kertaan sanoi, että hän haluaa kyllä luottaa edelleen ihmisiin. Ja minun ymmärtääkseni se tarkoittaa sitä, että hän aikoo käyttäytyä jatkossakin ihan samalla tavalla. Hän luotti tähän saakka, hän haluaa luottaa jatkossa. Niin, hän kai on tehnyt selväksi, ettei hän aio käyttäytymistään muuttaa ainakaan mitenkään merkittävästi. Täytyy kyllä sanoa, että jo ihan yleinen elämänkokemus kertoo, että ei pääministeri voi luottaa muuta kuin pitkäaikaisimpiin ystäviinsä. Kaikilla tuoreilla tuttavuuksilla on varmasti joku muukin motiivi ja joku muu intressi. Minä luottaisin siinä asemassa korkeintaan lapsuuden ystäviin, en edes puoluetovereihin. Niin. Kaikilla on joku oma agendansa ja joku kohta, josta heitä voidaan manipuloida tai kiristää tai heidän puhelintaan voidaan vakoilla. Ja pääministerin roolissa ei todellakaan pidä luottaa. Sehän on tuo Washingtonissa on tämä sanonta, että if you wanna have a friend in Washington, buy a dog. Ja mä luulen, että sekin voi olla vähän liian hyväuskoista, että jopa koira saattaa. Nykyään onhan koirille on kaikki älykoira, näitä pantoja ja jäljityslaitteita ja aktiivisuusmittareita, että heti näkisin siinäkin näin tietoturva-riskin, mutta, niin, mutta koira on kyllä ystävänä, koira on paljon luotettavampi kuin kukaan ihminen, varsinkaan poliitikon ystävistä. Siperian haski herättää heti epäilyksiä Venäjän vaikuttamisyrityksistä. Aivan. Okei. Okay. Petteri Järvinen, kiitoksia tästä puhelusta ja analyysistä. Kiitos. Hei vaan.